Parasta matkaoppaa työssä on monipuolisuus ja se, että yksikään päivä ei ole samanlainen. Tämä työ on paljon enemmän kuin pelkkää työtä. Me palvellaan ihmisiä eri kanavissa, toimitaan somessa, suunnitellaan retkiä. Ja ennen kaikkea me toteutetaan niitä ihmisten lomaunelmia. Ja se on se, mikä tekee tästä työstä tosi ainutlaatuista. Asiakkaiden toiveet loman suhteen on muuttunut tosi paljon vuosien aikana. Me kehitetään jatkuvasti meidän työtapoja ja työvälineitä, jotta me pystyttäisiin vastaamaan mahdollisimman hyvin meidän suomalaisten asiakkaiden tarpeisiin. Hyvinvointi, paikallinen kulttuuri on tämän hetken juttuja. Moni haluaa ottaa oman harrastuksen lomalle mukaan, että loma on just oman näköinen. Iso osa matkaoppaa työssä on ihmisten kanssa olemista ja hyvin eri-ikäisten ihmisten kanssa olemista. Osa meidän asiakkaista on myös lapsiperheitä, joille meillä on tarjolla aurinkoklubi. Aurinkoklubissa me tarjotaan aktiviteetteja monen ikäisille lapsille ja nuorille. Lasten kanssa työskentely ei oikeastaan tullut työltä. Lapset kokee asioita niin aidosti. Vaikka meidän asiakkaista on tullutkin itsenäisempiä vuosien varrella, niin se on silti tosi tärkeää, että me oppaat ollaan siellä paikalla. Me ollaan tavallaan paikallinen suomalainen, joka antaa ne parhaat vinkit asiakkaiden lomaunelmien toteuttamiseen. Tässä pääsee tutustumaan uusiin kulttuureihin, käyttämään erilaisia kieliä ja tapaamaan aivan ihania ihmisiä eri puolta maailmaa. Missä muussa työssä voi työpäivän jälkeen heittäytyä vaikka uimapatjalle tai lähteä upottamaan varpaat hiekkaan. Mikään ei ole parempaa kuin lapsen hymy aurinkoklubin jälkeen tai asiakkaiden innostus retkeillä jostain upeasta paikasta. Ne on niitä hetkiä, jotka jää elämään.